Yes, päivää vaan kaikille munkin puolesta ja tervetuloa tieteenpäivien sunnuntai-osioon. Mä oon Rami Luisto ja mä puhun teille tänään vähän aiheesta luonto versus luokkahuone matematiikassa. Ja alkuun pari sanaa musta. Mä oon luultavasti järjestäjien yksi lempihenkilöistä, koska joka kerta kun muhun otetaan yhteyttä, niin mulla on muuttunut joko sähköpostiosoite tai titteli tai työpaikka tai joku. Eli ihan niin kuin kannessa luvataan, niin mä oon kyllä data scientisti kautta tekoälyekspertti Digital Workforcella. Oon nykyään myöskin matematiikan dosentti Helsingin yliopistolta, joka liittyy vielä ehkä vahvemmin tämän päivän teemaan. Tämän lisäksi on myös muutama asia, mitä mä en ole, ja tämä nyt ei ole kattavallista, mutta mä en ole fyysikko, mä en ole myöskään biologi. Ja tämä varoitus on tässä sen takia tämmöisenä pienenä kaveattina, että me puhutaan tänään sekä ihan puhtaan matemaattisista asioista, joissa mä oon semmoisella äärimmäisen teräksellä ammattipohjalla, mutta sitten me puhutaan myös muutamia ajatuksia siitä, että mitä luonnossa tapahtuu. Ja heti kun mennään matematiikasta luonnontieteeseen ja yritetään nähdä, että miten nämä matemaattiset rakenteet voisi oikein esiintyä tai miksi ne ilmenee luonnossa, niin sitten ollaan oikeasti fyysikoiden ja biologian tontilla. Ja varsinkin siinä kohtaa niin mun ei ole tarkoituskaan nyt antaa tämmöistä täysin oikea ja lopullista viimeisen sanaa siihen, että minkä takia näitä asioita tapahtuu, mistä me puhutaan, mutta pikemminkin niin kun osoittaa innostuneesti mun sormella kohti erilaisia ilmiöitä, mitä me voidaan tuolla havaita ja innostaa teitä perehtymään niihin vielä vähän syvemmin. Mulla on lopussa muutama kirjavinkki ja internetvinkki ja joku YouTube-vinkkikin, jos nämä herättää semmoisen innostuksen kipin. Mutta mä oon kumminkin tässä sivuosassa, pääosassa on tämä varsinainen aihe, mihin tänään perehdytään. Ja tähän alkuun, niin sen sijaan, että mä yrittäisin antaa teille jonkun abstraktin hienon määritelmän siitä, että mitä mä nyt tarkoitan, että on erilaista luonnossa ja luokkahuoneessa, niin mä ajattelin näyttää vihailevasti rinnakkain vähän kuvia teille. Eli kun me ruvetaan katsomaan, että minkälaisia asioita ihmiset oikein niin kuin itse rakentaa ja mitä ne käsittelee luokkahuoneessa ja mitä ne niin kuin sekä konkreettisella että abstraktilla tavalla tuottaa, niin aika usein me tykätään tehdä tämmöisiä suoria linjoja, selkeitä tasaisia muotoja, kuten esim. Pyramideja. Toi tosin on hieman päässyt rapistumaan vuosien varrella, mutta alun perin ja sen tarkoituksena on kuitenkin olla hyvinkin tuommoinen täydellinen monikulmi. Kun taas luonnossa meillä on asioita kuten tämä fraktaalikaali, joka, olikohan sen oikea nimi viherkaali, en nyt muista, jälleen kerran en ole biologi näköjään millään tasolla, joka on tuottanut tuon rakenteensa paljon monisyisemmin. Siinä näkyy olevan tuommoisia pieniä toistuvia kuvioita useammalla eri tasolla. Ja tämä, että asioita toistuu useammalla eri tasolla, niin tämä tulee olemaan yksi tavallaan tämän päivän, tai no tämän mun storin teemoista, eli yksi asia, mihin me ruvetaan innostuneesti osoittamaan sormella. Koska nämä meidän tuottamat asiat, suorat linjat ja symmetria on kova sana, ja sitten taas kun me katsotaan erilaisia luonnossa näkyviä asioita, kuten tässä jokea, niin onhan se jossain määrin suora, mutta siinä löytyy aina vaan pienempää ja omituisempaa, jännempää kiemuraa, mitä lähemmäs menee katsomaan. Ja myönnettäköön, että nämä on hieman tietenkin tarkoitushakuisesti valittu nämä mun kuvat. Mä oon ottanut ehkä enemmän tämmöisiä betonibrutalismi-arkkitehtuurikuvia kuin mitään tanssivia taloja, mutta kaikissa näissä toistuu vähän tämä sama teema, että silloin, kun me käsitellään jotain asiaa luokkahuoneessa, esim. Kolmioita tai ympyröitä tai neliöitä, tai kun me rakennetaan jotain mielettömiä laitteita, niin ne tuppaa olemaan muodoltaan tämmöisiä aika meidän silmiin hyvin säännöllisiä, ja niissä tapahtuu asioita vain yhdellä tasolla. Kauhean kiva. Siinä oli monta kuvaparia, jossa oli erityisen erilaisia asioita. Niissä oli selvästi joku
ero, mutta miten me voitaisiin puhua näistä asioista muuten kuin vaan näyttämällä kuvia, että tuossa se on ja tuossa se ei ole. Ja mun matemaatikon sielu haluaisi lähteä tähän kiinni sillä, että miten me voitaisiin määritellä, että mikä on se ominaisuus, mikä noissa luonnossa esiintyvissä asioissa on, joka ei sit niin usein esiinnykään meidän rakenteessa tai luokkahuoneessa. Ja se lähestymistapa, mitä me tänään katsotaan, niin tietenkin nojaan aikaisempiin matemaatikkoihin. Benoit Mandelbrot kirjoitti 10 vuosia sitten todella kiehtovan kirjan nimeltä The Fractal Geometry of Nature, eli luonnon fraktaaligeometria, jossa hänen teesinsä on ja huomionsa on se, että luonnossa esiintyy ihan hirveästi fraktaali. Ja tätä ilosanomaa teillekin tänään toistaa. Mikä on fraktaali, kysyy tässä ensimmäinen innostunut kuunteli. Ja fraktaalit, rakkaalla lapsella on monta eri määritelmää. Fraktaalia voi lähteä määrittelemään useammalla eri tavalla. Ja me lähdetään sitä kautta, että fraktaalit on semmoisia asioita, joilla dimensio on vähän jännä. Nyt seuraava kysymys on tietenkin, että no, mikä se dimensio sitten oikein on. Ja tätä varten hengataan vielä hetki luokkahuoneessa. Eli katsotaan alkuun 3 tämmöistä hyvin meidän silmissä yksinkertaista kappaletta, eli janaa, neliötä ja kuutiot. Erityisesti me halutaan kaikkia näitä, tässä kohtaa janaa, niin venyttää kaksinkertaiseksi. Eli me katsotaan, mitä tapahtuu, kun janaa venyttää kaksinkertaiseksi, tai kun neliötä venyttää kaksinkertaiseksi, tai kuutiota venyttää kaksinkertaiseksi. Ja janalla tämmöinen hyvin vahvasti mun silmissä yksiulotteinen ominaisuus, lähes semmoinen karakterisoiva yksiulotteisuuden ominaisuus on se, että tuo janan pituus kaksinkertaistuu, kun me venytetään sitä janaa. Ja neliöllä taas sen pinta-ala nelinkertaistuu, jos me venytetään se neliö kaksinkertaiseksi. Ja lopulta kuutiolla, niin se kuution tilavuus 8-kertaistuu, eli 2 potenssiin 3, kun me venytetään sitä kuutiota kaksinkertaiseksi. Eli mun intuitio sanoo mulle, että toi janan dimensio on 1, tuon neliön dimensio on 2 ja kuution dimensio on 3. Ja nyt mulle ilmestyy kivoja matemaattisia kaavoja, joissa vastaavissa kohdissa näkyy luvut 1, 2 ja 3. Joten mua kiinnostaisi käyttää tätä jotenkin dimension määritelmänä, mutta ennen kuin liikaa innostaa, niin tässä on pieni tämmöinen kehäpäättelyn ongelma vielä, sillä jos mä vaan sanoisin, että kaksiulotteinen asia on semmoinen, jonka pinta-ala käyttäytyy tälleen, niin se meinaa, että kun mä otan jonkun uuden tuntemattoman kappaleen käsittelyyn, niin mun pitää heti alkuun tietää, että onko mä nyt mittaamassa pituutta vai pinta-alaa vai tilavuutta. Joten muokataan vähän tätä lähestymistapaa, eli sen sijaan, että puhuttaisiin janan pituudesta, tuommoinen omituinen abstrakti mitta, niin huomataan, että jos mä venytän janan kaksinkertaiseksi, niin se venytetty jana koostuu 2 kopiosta sitä alkuperäistä janaa. Eli janan pituus kaksinkertaistuu ja kopioita onkin 2. Neliössä taas, jos mä venytän sen neliön kaksinkertaiseksi, niin se venytetty kappale koostuu 4 kopiosta alkuperäisiä. Ja kuutiolla vastaavasti 8 kopiosta alkuperäisiä. Joten mä voinkin vaihtaa nuo kaavat semmoiseksi, että jana on semmoinen, että kaksinkertaisesti skaalattuna koostuu 2 potenssiin 1 kappaleesta, neliö 2 potenssiin 2 kappaleesta ja kuutio 2 potenssiin 3 kappaleesta. Ja tämä määritelmä on nyt siitä kiva, että me ei puhuta pinta-alasta tai tilavuudesta. Me puhutaan vaan tuommoisesta hienosana itsesimilaarisuudesta. Ja tämä me voidaankin ottaa dimension määritelmäksi. Eli mä haluan sanoa, että dimensio on semmoinen luku d, että jos kappaletta venyttää kaikkiin suuntiin n-kertaiseksi, niin venytetty kappale voidaan rakentaa n potenssiin d kopioista alkuperäistä kappaletta. Eli tuossa aiemmassa niin n oli kaikkialla 2 ja dimensio oli 1, 2 tai 3. Ja tämä antaa meille nyt hyvän dimension määritelmän, tai ainakin mä tykkään tästä määritelmästä. Ja seuraava vaihe onkin se, että mä sanoin aikaisemmin, että fraktaali olisi semmoinen asia, millä toi dimensio on vähän jännä. Erityisesti fraktaali on semmoinen kappale, ja tämä on siis vain yksi määritelmä, on muitakin. Fraktaali on semmoinen kappale, jolla toi dimensio ei ole kokonaisluku.
Esimerkkinä me voidaan rakentaa semmoinen hieno härveli kuin Sierpinskin kolmio, joka syntyy sillä, että me otetaan tasakylkinen kolmio, me poistetaan siitä keskeltä kolmio, ja nyt jäljelle jää näistä kolmesta kolmiosta me poistetaan kaikista keskeltä kolmio, ja jäljelle jää näistä kolmioista me poistetaan kolmio, ja niin eteenpäin. Jos me jatketaan tätä prosessia ns. Loppuun asti, niin me saadaan lopulta asia, jonka nimi on Sierpinskin kolmio. Ja Sierpinskin kolmio on siitä kiinnostavaa, että jos me Sierpinskin kolmio venytään kaksinkertaiseksi, niin se koostuu kolmesta kopiosta sitä alkuperäistä kappaletta. Eli jos Sierpinskin kolmio olisi yksiulotteinen, niin sen pitäisi koostua kahdesta kopiosta, kun venytään kaksinkertaiseksi. Jos se olisi kaksiulotteinen kappale, meidän pitäisi nähdä neljä kopiota, mutta me nähdäänkin nyt kolme kopiota. Eli vaikuttaa siltä, että tämä Sierpinskin kolmio on yli yksiulotteinen, mutta alle kaksiulotteinen. Jos hallitsee logaritmien käytön, niin voidaan itse asiassa laskea, että toi kappaleen dimensio on noin 1,585. Jos ette tiedä, mikä on logaritmi, niin kysykää joko matikan opelta, jos teillä vielä on matikan ope, tai sitten Wikipedialta tai mahdollisesti kaverilta, jos teillä on kaveripiirissä matikan ope. Logaritmi on semmoinen näppärä tekniikka, jolla me päästään helpommin kiinni potensseihin ja nähdään se vielä myöhemmin uudestaan. Mutta kriittinen huomio tässä, vaikkei logaritmeista välittäisikin, on se, että tämä Sierpinskin kolmio, niin sen dimensio on jossain ykkösen ja kakkosen välissä, mikä tekee sitä fraktaali. Toinen esimerkki, jossa huomataan, että venyttäminen ei tarvitse aina tehdä kaksinkertaiseksi, voidaan ottaa tämmöinen niin sanottu Kohin lumihiutalekäyrä, jossa me aloitetaan janasta, ja sitten aina kun me nähdään jana, niin me sen janan keskikolmannes korvataan tuommoisella piikillä. Ja me toistetaan tätä prosessia kaikissa uusissa janoissa, kunnes saadaan tuommoinen nätti vähän lumihiutalemainen käyrä, jolla on taas se ominaisuus, että jos se venyttää kolminkertaiseksi, niin me nähdäänkin neljä kopiota alkuperäisestä. Eli enemmän kuin kolme kopiota, mikä olisi yksiulotteista, vähemmän kuin yhdeksän kopiota, mikä olisi kaksiulotteista, me huomataan, että tämän dimensio onkin noin 1,26. Tosi kiva. Näitä fraktaaleja löytyy paljon lisää Wikipediasta, josta niitä voi ihailla. Mulla on lopussa siihen linkki. Pieni ongelma on se, että tämä on selvästi hauska asia leikkiä. Noita on kiva laskea erilaisille kappaleille, mutta ei kaikki asiat ole tuommoisia itsesimilaareja. Tämä mun äsken keksimä määritelmä, niin sitä ei voi mitenkään soveltaa esim. Palloon tai ympyrään. Koska vaikka mä venyttäisin ympyrää kaksinkertaiseksi, niin se ei koostu mitenkään tietystä määrästä pienempiä kopioita itsestä. Ja toinen ongelma on se, että me ollaan nyt aika tukevasti siellä luokkahuoneessa. Mä haluaisin päästä kiinni saniaisiin ja muihin kappaleisiin, jotka nimenomaan ei ole tuommoisia tarkasti määriteltyjä kappaleita. Ja vaikka tässä saniaisessa nyt näkyykin vähän itsesimilaarisuutta, noin kukin saniaisen lehdistä näyttää vähän tuolta koko niin kuin isolta varrelta, mutta ne on vähän pienempiä tuolla kärjessä ja ne ei ole mitenkään täsmälleen samanlaisia kopioita. Eli meidän pitäisi jotenkin päästä tästä niin kuin itsesimilaarisuusideasta myös ei-itsesimilaarisuusasioihin. Ja tässä kohtaa me tehdään semmoinen loikka, missä me mennään mun silmissä enemmän matematiikasta kohti tiedettä. Eli me halutaan ensinnäkin mieltä oikeassa maailmassa olevia asioita, ja erityisesti me haluttaisiin tehdä tämä jotenkin mittaamalla. Eli sen sijaan, että me vaan pyöritellään abstraktia käsitteitä meidän päässä ja paperilla, joka on matikkaa, niin mennäänkin tekemään mittauksia, joka on mun silmissä niin kuin tieteen lähes ydin. Ja se, että me miten siirrytään tuommoisesta itsesimilaarista tilanteesta vähän yleisempään tilanteeseen, niin tähän ei ole mitään yhtä ainoaa hienoa ratkaisua. Siihen ei ole myöskään välttämättä mitään helppoa ratkaisua, mutta me taas otetaan käyttöön sitä Mandelbrotin idea, joka on, ei ole alun perin, hän ei ole eka, joka sen on huomannut, mutta hän selittää sen oivasti tuossa kirjassa. Eli me lähdetään tutkimaan tätä ihan samaa asiaa mittaamalla asioita pienemmillä ja pienemmillä mittatikuilla. Tämä näyttää alkuun aika lailla erilaiselta kuin tuo äskeinen homma, mutta mä tuun taas osoittamaan innostuneesti sormella tiettyihin juttuihin,
tuossa matkalla, niin nähdään, että miten se on itse asiassa, siellä on taustalla täsmälleen sama asia, niin sanottu Hausdorff-dimensio, mutta se vaan esiintyy vähän eri tavalla. Ja vielä pieni hetki ollaan siellä luokkahuoneessa, eli otetaan harjoituskappaleeksi puoliympyrän kaari, joka on ainakin mun intuitiolla tosi vahvasti yksiulotteinen kappale, eli mä haluaisin päästä jotenkin kiinni tämän kappaleen yksiulotteisuudessa tekemällä mittauksia. Ja mä lähden nyt röyhkeästi alkuun, mä haluaisin tietää ton kaaren pituuden, ja mä lähden mittaamaan sitä pienemmillä ja pienillä mittatikuilla. Jos sen alkuperäinen halkasija on vaikka 10 metriä, niin mä otan eka 10 metrisen mittatikun, ja tuolla yläoikealla slaideissa yritän sillä mitata ton kaaren, ja mä saan sillä hyvin karkean arvion, että no, se on noin 10 metriä pitkä. Tämä on aika huono arvio, se ei vastata käyrää kauhean hyvin, joten mä otan tarkemman mittatikun, 5 metrisen eli puolikkaan, ja yhtäkkiä sinne mahtuukin 3 mittatikkua, eli mä saan arvio, että no, se on noin 15 metriä. Sitten mä otan 2,5 metrisen mittatikun, sinne meneekin kaiketin jo 6 kappaletta niitä mittatikkuja, ja taas saadaan tarkempi arvio. Ja mä jatkan sen mittatikun pituuden puolittamista, ja mä kirjaan ylös, että miten paljon tikkuja mä tarvitsen, ja mikä on se mun arvio ton ympyrän kaaren pituudelle, kun tälleen tehdään. Ja jos sitä jatkaa pidemmälle ja pidemmälle, niin se maaltaulukon kaavalla laskettu pituus pitäisi olla noin 5,7. Ja tässä on nyt ihan kohta, missä mä haluan niin kuin innostuneesti osoittaa sormella, ainakin tälleen kuvainnollisesti, sillä mitä me huomataan tuossa on se, että aina kun toi mittatikun pituus puolittuu, niin tarvittavien tikkujen lukumäärä suunnilleen kaksinkertaistuu. Tuossa ekassa pykälässä itse asiassa kolminkertaistuu, mikä ei ole kauhean hyvä kaksinkertaistuminen, mutta sitten se täsmälleen kaksinkertaistuu 6, täsmälleen kaksinkertaistuu 18, melkein kaksinkertaistuu 25, taas vähän heittää, mutta sitten se taas osuu täsmälleen kaksinkertaiseksi. Eli samalla tavalla kuin se yksiulotteiselle janalle kävi sillä, että kun sitä venyttää, niin se koostuukin pienemmistä niin kuin kahdesta, jos janaa venyttää kaksinkertaiseksi, niin se koostuu kahdesta kopiosta alkuperäistä janaa, niin se täsmälleen sama asia, mikä siellä taustalla on, saa aikaan myös sen, että tässä tilanteessa noiden tarvittavien tikkujen lukumäärä suunnilleen kaksinkertaistuu. Jos me tehtäisiin tätä paljon tarkemmin, niin mitä me itse asiassa huomattaisiin olisi, että se ei ikinä mene siihen, että se aina täsmälleen kaksinkertaistus, mutta se, että miten paljon se heittää siitä kaksinkertaistumisesta, niin se painuu koko ajan ja koko ajan pienemmäksi. Toinen asia, mikä meistä näyttää hyvältä, on se, että tuo arvioitu pituus, mitä me tässä nähdään, niin se lähtee jossain mielessä suppenemaan, eli se ei lähde heilahtelemaan tai kasvamaan rajatta. Jos me piirretään näitä asioita vielä vähän kuvaajalle, niin tässä mä oon plotannut noi mittatikkujen pituudet ja arvioidun pituuden koordinaatistoon, ja huomatkaa, että nyt mittatikun pituus on pienenemässä, eli me ollaan katsotaan tätä dataa vähän niin kuin oikealta vasemmalle, ja huomataan, että se lähestyy asymptoottisesta punaista viivaa tuolla. Okei, datamäärä on ehkä vähän pieni sana, että joku lähestyy asymptoottisesti. Tässä tilanteessa me voidaan ihan laskea, että mitä me nähtäisiin, jos me tehtäisiin enemmän mittauksia. Me voitaisiin ottaa 50 mittatikun pituuden puolitusta, jolloin me ekanakin huomataan, että tuo data näyttää vähän vaikeasti luettavalta. Se kasaantuu tuonne nollan ympäristön, eikä siitä saa selvää. Joten otetaan taas käyttöön meidän kaverilogaritmi ja plotataan tämä data logaritmisella asteikolla. Logaritminen asteikko, jos ei ole tuttu, niin taas teidän matikan ope, fysiikan ope ja Wikipedia on hyviä ystäviä. Periaatteessa on sellainen mittataulukko, jota käytetään muun muassa desibelien ja maanjäristyksien voimakkuuksien mittaukseen. Ja se on hyvin näppärä tapa niin kuin piirtää asioiden kuvaajia silloin, kun joku mitattava asia ei kasvakaan aina jollain vakiomäärällä vaikka 5 metrillä, vaan aina itsensä moninkerroilla, kuten tässä. Anyway, oli se mikä tahansa, niin piirtämällä tuo data vähän eri tavalla me nähdään, että se jotenkin näyttää stabiloituvan tosi hyvin tuohon tiettyyn pituuteen. Kiva.
missä tässä näkyy se dimensio, mitä mä lupailin? No se vähän jo iski silmää meille tuossa, että paljon tikkuja tarvitaan kohdassa. Me lasketaan se vähän ajan päästä tuota tarkemmin ulos, mutta me eikä katsotaan viimein tämmöistä niin kuin oikeaa luontoesimerkkiä. Tässä on Päijänne ja sen pari lähijärveä. Mä oon kääntänyt sen 90 astetta oikealle, että se mahtuu vähän paremmin tälle kalvolle. Ja Päijänne on tarkalleen ottaen toi isoin mökkele tuossa keskellä. Ja siinä on pari muuta järveä, mutta ei anneta sen häiritä meitä. Luontoa ei kiinnosta, että miten me ollaan nimetty nuo järven eri osat. Katsotaan vaan tämän järvikompleksin muotoa ja erityisesti katsotaan, miltä sen rantaviivan pituus suunnilleen näyttää. Ja lähdetään tekemään samaa prosessia kuin tuolle puoliympyrän kaarelle. Eli otetaan ensin tuommoinen noin 30 kilometrin mittatikku ja huomataan, että se menee sen avulla. Me saadaan 9 tuommoista mittatikkoa mahtumaan tuon järven reunan approksimointiin ja saadaan arvio, että toi on noin 270 kilometriä toi järven ympärysmitta. Silmämäärin näyttää tosi huonolta arviolta, me missataan ihan hirveästi detaljeja. Otetaan puolet pienempi mittatikku 15 kilometriä. Nyt me saadaankin 24 kappaletta noita mittatikkuja ja rantaviivan pituuden arvioksi 360 kilometriä. Edelleen huomataan, että tämä ei ole kauhean tarkka approksimaatio, joten puoletetaan uudestaan. Huomataan, että sinne meneekin vielä lisää mittatikkuja, puoletetaan uudestaan. Taas saadaan tarkempi arvio. Ja me voitaisiin jatkaa tätä prosessia hyvinkin pitkälle ja ongelmana tässä on semmoinen matemaattinen huomio, että miten tahansa tarkasti mittaatte, niin aina te huomaatte, että jos mittaisi vielä vähän tarkemmin, niin siitä tulisi itse asiassa vielä vähän parempi arvio. Ja taustalla niin kuin koko esitämän aihe jo vähän yrittää vihjeellä on se, että tuo järven ranta on oikeasti jonkunlainen fraktaali. Ensimmäinen vihje me nähdään siitä, kun me katsotaan, että miten toi tarvittujen tikkujen lukumäärä riippuu tuosta mittatikun pituudesta. Eli ympyrän kaaren suhteen, aina kun me puolitettiin mittatikun pituus, me tarvittiin 2 kertaa enemmän noita tikkuja. Mutta nyt aina kun me puolitetaan toi mittatikun pituus, niin me itse asiassa tarvitaan enemmän kuin 2 kertaa niitä tikkuja. Me tarvitaan niitä melkein 3 kertaa enemmän noissa useissa vaiheissa. Eli se, että miten paljon noita tikkuja tarvitaan, niin se ei käyttäydykään enää lineaarisesti, eli yksiulotteisesti siitä mittakun pituuden suhteen, vaan vähän enemmän, joka antaa jo ymmärtää, että se rupeaa tuossa jo vihjailemaan, että toi järven rantaviivan dimensio onkin oikeasti aidosti ykköstä suurempaa. Toinen asia, mikä itse asiassa viittaa samaan suuntaan, on se, että tuo arvioitu pituus, niin se ei lähde mitenkään konvergoimaan mihinkään järkevään lukemaan, ainakaan näillä mittauksilla. Tuo arvioitu pituus vaan kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Ja nyt vertailun vuoksi, niin katsotaan sekä ympyrän kaaren dataa että järven reunan dataa niin logaritmisella asteikolla. Ja nyt tämä kiinnostava kohta, jonka detaljit löytyy Mandelbrotin kirjasta, ja jota me ei harmi kyllä tänään päästä ihan käymään lävittä, mutta sen läpikäyminen ei vaati hirveästi yläastematikkaa kovempaa matikkaa, eli suosittelen lukemaan Mandelbrotin kirjaa. Niin nyt jos meillä on sellainen tilanne, että meillä on tämä arvioitu pituus, joka on tuon mittatikun pituuden funktio, ja tilanne tässä on oikeasti se, että tuo arvioitu pituus, niin se riippuu tuon mittatikun pituuden potenssista siihen kappaleen dimensioon. Tarkoittaa miinusdimensioon, jos sen kirjoittaa auki. Mutta erityisesti, jos tuo arvioitu pituus on joku vakio kertaa mittatikun pituus potenssiin miinusdimensio, niin silloin, jos me sovitetaan suora tuommoiseen log-log plotattuun dataan, niin sen sovitetun suoran kulmakerroin on silloin 1 minus d. Tämä on tässä kohtaa
tämä tulee tasolla, että uskokaa mua, mä oon dosentti ja mä kerron, että tämä on totta. Kannattaa ihmeessä kotona laskea lävitse, jos on semmoista matemaattista innostusta. Mutta käytännössä meille tämä kiinnostava juttu on se, että nyt me voidaan tuohon ympyränkaaridataan sovittaa suora, huomata, että sen kulmakerroin on nolla, josta tämän idean perusteella seuraa, että tuo dimensio onkin tasan yksi, joka sopii meidän intuition. Ja sitten taas tuon järven reunadatan suhteen me voidaan sovittaa siihen suora, kulmakerroin on noin miinus 0,363, josta saadaan, että tuo Päijännejärven reunan fraktaalidimensio on noin 1,363. Eli enemmän kuin yksiulotteinen, vähemmän kuin kaksiulotteinen. Aika lähellä itse asiassa sen Kochin lumihiutaleen käyrä. Jos menee tietylle Wikipedia-sivulle, jonka mä tuossa kohta kanssa mainitsen, niin sieltä löytyy mun vastaavia laskelmia muun muassa Norjan rantaviivaan ja Ison-Britannian sen saaren rantaviivaan. Eli tällä tavalla me saadaan niin kuin, nyt meillä ei ole pelkästään sana niille asioille, mitä tuntuu esiintyvän luonnossa, eli fraktaali. Meillä on myös nyt joku ihan konkreettinen tapa mitata, että jos te näette jonkun esineen luonnossa, niin onko se oikeasti fraktaali. Te voitte lähteä arvioimaan sen pituutta tai sitten sen pinta-alaa vähän vastaavalla tekniikalla tai sen tilavuutta. Ja sen jälkeen plottaa dataa ja sovittaa suoran ja tehdä kaikkea tätä, mitä opetetaan toivon mukaan lukion matikassa tai joko matikan tai fysiikan tunnilla. Tosi kiva. Miksi näin tapahtuu? Tässä kohtaa mennään vielä vahvemmin tänne fysiikan ja biologian alalle. Ja ensinnäkin se on tosi kiinnostavaa, että näin tapahtuu todella erilaisissa systeemeissä. Eli ne fysiikan lait mitkä, ja biologian evoluutiopaineet, mitkä tuottaa Saniaisen lehtiä, niin ne on hyvin erilaisia kuin ne asiat, mitkä tuottaa Amazonin joen noita sivuhaaroja, jotka on taas hyvin erilaisia kuin ne, jotka tuottaa jääkiteitä. Mutta kaikissa näissä näkyy jonkunlaista fraktaalimaista rakennetta, joka on ensinnäkin mun mielestä ihan tosi siistiä. Toisekseen mä en tiedä, että olisi mitään yhtä laajaa teoriaa, joka selittäisi nämä kaikki yhtä kertaa, mutta me voidaan katsella näitä kutakin vähän niin kuin eri suunnista. Ja nyt ihan aika on hieman vähissä, mutta ihan esimerkin muotoisesti, minkä takia, mikä voisi olla yksi syy sillä, että Saniainen tekee vähän tuommoista itsesimilaaria fraktaalia, niin tätä voi lähestyä tämmöisellä ajatuksella, että te kuvittelette vähän aikaa olevanne Saniainen. Ja nyt teillä on tehtävänä välittää teidän jälkipolvi Saniaiselle tietoa, että miten kasvetaan Saniaiseksi. Ja periaatteessa tehän voisitte vaan kirjoita täsmälleen ylös, että miten kasvatetaan se perusranka ja sitten mihin kohtiin tulee ne sivurangat ja sitten sivurangassa mihin kohtiin tulee lehtiä ja miten siellä menee asiat, mutta te joudutte välittää tämän tiedon jälkipolvien DNAn kautta ja teillä on vähän rajattu se kaistan leveys. Sen sijaan on hirveän niin kuin tehokasta informaatiotiheyden suhteen määrittää se tälleen vähän niin kuin rekursiivisesti. Ja tuossa on tuommoista pseudokoodia niin kuin muka Saniaisen kasvuohje, että jos ette ole koodannut, niin älkää huoliko. Mitä mä tässä tahdon niin kuin vihjata on se, että sen sijaan, että mä kertoisin jokaisen pikkulehden ja solun sijainen, niin mä voisin Saniaisena sen sijaan antaa semmoiset ohjeet, että lähde kasvattaa ruotia tohon suuntaan ja sit aina silloin tällöin vasemmalle ja oikealle toista tämä sama ohje vähän pienemmässä skaalassa. Tämmöinen NS-rekursiivinen määritelmä, jota tuokin tuossa vihjaa, ja sinä pystyn hirveän pienellä sanamäärällä, eli hirveän pienellä informaatiomäärällä kuvailemaan ton koko Saniaisen kasvuohje. Tämä on tietenkin on hirveän vaarallista keksiä hyvän kuulosia selityksiä, mutta tämäkin, että tämä on niin kuin informaatiotehokas tapa viestiä, niin tämä on kumminkin ihan hyvä puoltava fakta sen suhteen, että tämä saattaa olla oikeastikin yksi syystä, miksi Saniaiset käyttäytyy niin kuin ne käyttäytyy. Toinen syy on myös se, että tämmöiset itsesimilaari fraktaalijärjestelmät, joita me ollaan itse tehty. Tässä on esimerkki niin sanotusta Lindenmayerin L-systeemistä,
jossa meillä on tuommoinen hyvin yksinkertainen, vähän raskaan näköinen sääntö, mutta kuitenkin tämä simppeli pieni sääntö ja nuo parametrit, niin nämä tuottaa tuon oksamaisen kuvion tuossa. Eli tämmöiset rekursiiviset, hyvin informaatiotiheät asiat, niin ne herkästi tuottaa samannäköisiä juttuja kuin mitä me nähdään luonnossa, joten me voitaisiin vähän arvailla, että ehkä siellä on taustalla joku ihan samanlainen systeemi. Tässä kohtaa mun aika rupeaa olemaan ohitte valitettavasti. Muutama kirjasuositus, mitä suosittelen tarkistamaan, jos näistä kiinnostuu. Eka on tämä Mandelbrotin Fractal Geometry of Nature, ihan klassikko teos. Siellä on ajoittain vähän yhtälöitä, mutta ne voi skippaa, jos niitä ei ymmärrä. Tai voi opiskella enemmän matikkaa, mikä on vielä parempi. Toinen kirja, jota mulle fyysinä kopiona mukana, on Jeffrey Westin Scale ja niin eteenpäin. Siellä lähestytään vähän eri suunnasta ja sieltä voi näkyä, että tavallaan minkä takia esim. Meidän verisuonostot ja hermosot näyttää vähän fraktaaleilta, minkä takia kaupungin viemäriverkostot näyttää vähän fraktaaleilta ja minkä takia kaupungit tuppaa pysymään hengissä satoja vuosia ja firmat tuppaa kaatumaan noin 10 vuodessa, tai ainakin nopeammin kuin kaupungit. Wikipedia-suosituksia. Mun lempi Wikipedia-sivu on lista fraktaaleista Hausdorff-dimension perusteella lajiteltuna, josta löytyy paljon hienoja kuvia. Ja nämä pari muuta, niin niistä voi lueskella vähän lisää dataa tämän esitelmän aiheeseen liittyen. Ja ihan lopuksi siellä on linkki V. Hartin YouTube-videoon, jossa hän puhuu myös siitä, että minkä takia spiraaleja ja Fibonaccin lukuja suppaa esiintymään luonnossa. Ja hänen videostaan Being a Plant on syy siihen, että miksi mä oon sekä tässä tilaisuudessa että muutenkin usein pyytänyt ihmisiä kuvittelemaan olevansa saniain. Mutta joo, tässä on mun monologin aikaan ohitte. Jos meillä on kysymyksiä, ei ole kysymyksiä, sitten oikein hyvä, koska meidän aika on ihan oikeasti lopussa. Kiitos kaikille ja oikein mukavaa vuoden jatkoa.